Miten rakennusalan tilanne on vaikuttanut työvaatteita myyvään yritykseen? No, eipä tää helppoa ollut. Meillä on siis yli 20 vuotta vanha perheyritys, jolla on työvaatemyymälöitä ympäri Suomea. Vuonna 2024, kun yllättäen rakennusalan työvaatteiden kysyntä putosi aika paljon, oltiinkin yhtäkkiä tilanteessa, että sille uudelle liikevaihtotasolle kuluja oli aivan liikaa. Tilanteeseen ei reagoitu heti, vaan uskottiin vielä aika pitkään, että tilanne on väliaikainen ja sitten oltiinkin yhtäkkiä jo viime vuoden puolivälissä melko tiukassa tilanteessa. Meidän piti sitten yhtäkkiä alentaa varastoarvoja aika reilusti ja samalla sitten karsia yhtiön kustannuksia. No, tietenkin tämä toimi, eli varastoarvojen alentaminen on sitten vaikuttanut aika olennaisesti meidän toimitusaikoihin ja myymäläsaatavuuksiin. Ajat alkaa olla taas pikkusen paremmat, ainakin voi sanoa, että eipä tämä markkina tästä enää huonommaksi mene. Ja nyt kun yritys on sopeutunut tähän tilanteeseen, niin tulevaisuus näyttää kyllä ihan mukavalta. Lisäksi nyt sitten tulevaisuutta varten lähdetään vähän ammattimaisella ryhmällä ja muutenkin tavarasuhteen tilanne näyttää jo aika paljon paremmalta. Ollaan pystytty palauttaa suurimpien osien tuotemerkkien varastot ennalleen ja tässä kohtaa kaikille asiakkaille kiitos lienee paikallaan, että olette tukenut meitä näiden vaikeiden aikojen yli. Me ollaan perheyritys ja halutaan jatkossakin palvella teitä täydellä sydämellä. Kiitos.